niin sitten kun haluaa, ja ainakin saa laittaa tekstinä tai näin, mutta mä ajattelin, että mä muutaman minuutin tässä nyt täytän sellaisella ei niin kriittisellä informaatiolla, sikäli kun joku sattuisi vielä myöhässä liittymään tähän. Mutta tosiaan mä olen Olli Sulopuisto, olen tuotantoyhtiö Jaksomediasta, joka toteuttaa tämän podcast-tuotantoavun Väinö Tannerin säätiön suotuisalla avustuksella. Ja tämä on nyt 3. kerta ja 3. vuosi, kun tätä ollaan tekemässä. Eli meillä on tavallaan niin kuin 2 ryhmää jo rullannut tästä läpi, ja nyt on 3. kerta. Ei olla isosti muutettu periaatteita, ja mä kerron kohta myös, että, niin kuin, että mitä tässä etsitään ja siis mitä tehdään, mutta että jos olette aiempina vuosina miettineet, niin periaatteessa samat hommat tässä pyörii. Tausta-ajatus on siis se, että Väinö Tannerin säätiöllä pohdittiin, että niin kuin, mikä olisi semmoinen tapa, millä he voisivat eniten edistää podcastien tekemistä ja ennen kaikkea siis löytää semmoisia ihmisiä, jotka ehkä muuten ei olisi tekemässä podcasteja. Tämä nyt ei ole mikään semmoinen poissulkeva homma, koska tiedämme, että yleensä on niin kuin olemassa ryhmä semmoisia ihmisiä, jotka yleensäkään katsoo, että hei, onko jotain apurahoja saatavilla ja ei mitään missä, ja niin kuin, että miten niitä haetaan. Se ei ole siis poissulkeva, eli saa hakea semmoisia, niin kuin semmoisetkin ihmiset tietenkin, mutta sitten siellä säätiöllä myös päädyttiin semmoiseen muotoon, että ne sen sijaan, että ne ikään kuin rahoittaisi vaikka yhden podcast-tuotannon kokonaan, että maksetaan kaikki viulut sen tekemisestä, niin siellä haluttiin semmoinen malli, jossa kannustetaan ihmisiä tekemään se ohjelma itse, mutta sitten heille tarjotaan siihen tukea, ja tässä se tuki nyt sitten tulee täältä meidän Jaksomedian kautta. Eli niin kuin se on se perusidea siinä taustalla, ja sitten meillä on ollut niin kuin noissa edellisillä hakukierroksilla aina vähän erilaisia porukoita. Osa on ollut selvästi semmoisia, että siellä on vähän niin kuin enemmän toivottu, että hei, että jos mä kävisin vaan puhumassa studiossa ja joku muu tekisi kaikki työt, niin tämä ei ole ensisijaisesti sellaisille. Se on ehkä niin kuin se selkein homma, mitä voisi sanoa. Mutta siis nyt niin kuin alkaa olla sen verran muutama minuutti yli, että oletan, että ne, jotka ovat liittymässä, niin ovat liittyneet. Eli niin kuin piirrän ensin suuren kuvan, kerron mitä ollaan tarjoamassa ja sitten saa esittää kysymyksiä ja saa esittää kysymyksiä chatissa tai kysyttynä audiona. Saa laittaa myös jälkikäteen mulle viestiä, jos on sellainen olo, että en halua tässä muiden silmien edessä sanoa, vaikka ei tällä mitään niin tyhmää voi sanoa. Mutta siis tosiaan, Väinö Tannerin säätiön podcast-tuotantotuki on meillä tässä kyseessä. On vielä tovi aikaa hakea sitä. Eli hakemukset pitää laittaa sisään, ja nyt mä lunttaan nettisivuilta 9. kesäkuuta mennessä. Pannaan ihan silloin kiinni teknisesti se lomake, joten laittakaa sitä ennen se sisään. Tehdään päätökset sitten kesällä, ja idea on, että tämä ikään kuin alkaisi syksystä. Ja siinä on välillä ollut ihmisillä sellaisia kysymyksiä, että hei, jos nyt saan tämän myönnön, niin missä vaiheessa minun pitää ruveta tekemään sitä ohjelmaa? Ja meidän ohjenuora on suunnilleen ollut, että noin puoli vuotta myönnöstä on se aikaikkuna, eli tavallaan ensi syksynä ja niin kuin keväästä mennessä. Mutta se ei ole mikään, että pitää saada homma valmiiksi, vaan se raja on ajateltu sillä tavalla, että jos te nyt vaikka tiedätte, että teillä on seuraavan vuoden jo kalenteri ihan tukossa, niin ehkä ei kannata nyt vielä hakea tätä tuotantotukea. Ja se ei myöskään tarkoita, että projektin esimerkiksi sen podcast-projektin pitäisi olla valmis silloin 6 kuukauden päästä, vaan se on semmoinen, että 6 kuukauden sisällä tuosta hakemisesta pitäisi pystyä aloittamaan. Ja se on vähän tämmöinen myös reiluuskysymys siinä. Sieltä jaetaan siis useammalle kuin yhdelle, se määrä vähän vaihtelee, mutta siis noin 1-10 ja lähempänä sellaista 10 hakijalle tulee myöntö. Ja ihan käytännön tasolla, mitä se myöntö on, niin mitä se tuki tarkoittaa? No se tuki tarkoittaa ensinnäkin sitä, että saa paikan, jossa äänittää podcastin. Eli tämä meidän tuotantoyhtiö sijaitsee Helsingissä. Meillä on Sörnäisissä 2 studiota. Mä olen istumassa toisessa studiossa. En puhu hienoa mikrofoniin, voisin ottaa sen tähän lavasteeksi, mutta ehkä sillä nyt ei ole niin väliä. Eli niin kun ei tarvitse huolehtia siis äänityslaitteistoista eikä äänityspaikoista. Pääsee tekemään äänityksiä täällä. Täällä on myös mahdollista tehdä etäänityksiä, jos haluaa. Eli niin kuin voi ottaa puhelimella tai vaikka justiinsa Zoomilla tai muuten yhteyden eri puolilla oleviin ihmisiin. Se on niin kuin se ensimmäinen kohta, mitä tarjotaan. Sitten me tarjotaan tähän
sisältösparrausta tai yleensä niin kuin kaiken näköistä sparrausta. Eli se tarkoittaa sitä, että jaksomedia ei tämän tuen puutteessa voi tehdä niin, että me vaikka leikattaisiin kaikki jaksot. Että jos joku haluaa tehdä 10 jaksoa podcastia, niin tämä tuki ei mahdollista sitä, että sieltä maksettaisiin niin kuin editorin kulut 10 jakson tekemiselle. Mutta sen sijaan te saatte meiltä aika hyvän koulutuspaketin, vaikka itse sanonkin, eli että jos ei ole mitään kokemusta podcasteista, niin pääsette aloittamaan kyllä niin kuin huomattavasti valmiimmalla. Ja sitten tosiaan siis useampi kerta semmoisia kasvokkaisia tapaamisia voidaan tehdä etänä tai voidaan tehdä fyysisesti täällä, ei sinänsä väliä, joten ideana on ollut se, että usein, varsinkin jos on tekemässä ensimmäistä kertaa ohjelmaa, tai se idea on vielä vähän silleen mähmänen, niin siinä on nyt sitten mahdollista niin kuin käydä läpi kaikkia siihen liittyviä juttuja, että ne voi olla ihan silleen, että no, miten ohjelmaa tehdään, tai miten toimisin haastattelijana, tai mitäs ohjelmistoja mun pitäisi käyttää. Koska meillä tämä hakijoiden tarpeet on vaihdellut aika paljon, niin me ei ole haluttu rajata sillä tavalla, että tähän otettaisiin semmoisia ihmisiä tai semmoisia porukoita, joilla vaikka on jo kokemusta podcastien tekemisestä, mutta ei vastaavasti myöskään niin, että meillä olisi pelkkiä aloittelijoita. Eli niin kuin, ne omat podcast-ideat saa olla hyvin monessa vaiheessa. Osalla on ollut semmoinen niin kuin tavallaan jo melkein valmiiksi kirjoitettuna, että haluan tehdä tällaisen ohjelman ja tässä ovat jaksot. Se on aivan fine. Osalla on ollut paljon silleen enemmän alkutekijöissä, just että en ole ihan varma, että miten podcastia tehdään, mutta tämmöinen aihe minua kiinnostaisi ja tämmöisellä porukalla ollaan sitä tekemässä, että opettakaa meille tekemään podcastia, niin ne on kanssa ollut oikein hyviä hakemuksia ja semmoisellekin on siis myöntöjä tullut. Eli moni semmoinen on saanut sitä tuotantotukea, joka ei ole aikaisemmin tehnyt ohjelmaa ja haluan kannustaa, että niin kuin ei ole tavallaan, jos ajattelette, että en taitojen puolesta osaa tehdä podcastia, niin älkää huolehtiko siitä. Kaikennäköiset toistaitoiset tunarit, kuten esimerkiksi minä, on oppinut tekemään ohjelmia, siis toisaalta niin kuin sekä sitä sisältöpuolta että sitä teknistä puolta. Ja näihin saatte siis apua. Niin kuin, että kyllä me sit voidaan katsella teidän kanssa ihan vaikka, että miten niitä leikkausohjelmia käytetään tai tosiaan miten tämän sisällön nyt muotoilisi. Ja siihen saa siis, se on se toinen asia, eli saa studioaikaa, sitten saa tämmöisiä sparrauskertoja meidän kanssa, joissa tosiaan se sparrauskertojen sisältö riippuu siitä, että mikä nyt on kenellekin siinä vaiheessa kaikkein hyödyllisintä. Ja sitten me voidaan tarjota myös ohjelmille jakelu. Sen saa nyt tehdä monella tavalla, eli siis tässähän niin kuin Jaksomedialla ja Väinö Tannerin säätiöllä ei tule mitään omistusoikeuksia niihin ohjelmiin. Eli ne kaikki ohjelmat, niin kuin, niiden oikeudet säilyy teillä itsellänne, saatte julkaista ne itse. Jos löydätte niihin jonkun muun apurahan rahoittajan tai jos löytyy joku paikka, joka haluaa niin kuin ne julkaista ja ehkä on siihen teille valmis antamaan korvausta, niin siitä vaan, siis kannattaa ehdottomasti tarjota. Eli tässä ei ole mikään sellainen vaatimus, että hei, näiden on pakko olla niin kuin täysin tavallaan nolla budjettijuttuja, vaan että jos te saatte sinne muuta rahoitusta, niin kaikki mokomin ja se on sitten kaikki teille. Ja semmoisiakin meillä on ollut, että on semmoisia porukoita ollut, joilla on tosiaan sitten jotain muuta kautta hankittu, vaikka vähän työvoimaa tai jotain apuja tai joku on pro bonona tullut juontajaksi. Eli kaikki tämmöinen on mahdollista. Jyrki tuli sieltä, moi. Ja hakemuksien sisäänlaittamisessa tosiaan kannustan siihen, että aika matalalla kynnyksellä kannattaa laittaa hommat sisään. Eli tavallaan, jos mietitte, että no onko tämä mun idea nyt jotenkin niin keskeneräinen, tai että onko mun näytöt ohjelman tekijänä semmoisia, että en oikein tiedä, niin molemmissa tapauksissa sanon, että ehdottomasti kannattaa laittaa paperi sisään. Me nimenomaan halutaan löytää ja tavoittaa ja kannustaa semmoisia ihmisiä, jotka ei ole tehnyt ohjelmaa aikaisemmin. Ja tavallaan raati, siis meillä on monen ihmisen raati, joka lukee ne hakemukset, tekstiosiot läpi, eli se lomake löytyy sieltä Väinö Tannerin säätiön nettisivuilta, ja kyllä me katsotaan niitä siis silleen kokonaisuuksina, eli tarkoitan, että katsotaan esimerkiksi, että kun tulee se useampaa myöntöä ollaan antamassa, niin saataisiin niin kuin mahdollisimman erilaisia aiheita, erilaisia tuettuja porukoita sinne, että tavallaan ei tulisi viittä täsmälleen samanlaista ohjelmaa samanlaista aiheesta, eli kaikki niin kuin, nyt sanoisin, meillä ei ole semmoisia tavoitteita, että ikään kuin, että siellä lukee, että hei, tästä ohjelmasta tulee valtava menestys ja kaikki kuuntelee sen. Se ei ole myöskään mikään vaatimus, vaan että jos on silleen, että
tälle nimenomaiselle ihmisporukalle me tiedän, että ei ole olemassa mitään sisältöjä, ei ole mitään ohjelmia, ei ole mitään koulutusmateriaalia, ei ole Facebook-yhteisöä, ei ole mitään ikinä. Ja niin, että mä olisin oikea ihminen tai meidän porukka olisi oikeat ihmiset tekemään podcast tästä aiheesta, niin ehdottomasti semmoista kannattaa laittaa. Eli ikään kuin, skaala, yleisön skaala ei ole mikään semmoinen, että pitää olla iso ja vaikuttava. Me on tuettu. Mitähän kaikkea me on tuettu? Me on tuettu monenlaisia hankkeita. On ollut historia-aiheisia, on ollut erinäköistä niin kuin tavallaan yhteiskunnallista dokumentointia, on ollut semmoisia tavallaan tietokirjan spin-off-tyyppisiä juttuja, että olen tehnyt, niin kuin olen tekemässä tietokirjaa ja jää vähän materiaalia yli, että pitäisikö tehdä siitä podcast. On yhteiskuntatieteellistä toimintaa, humanistista toimintaa, on erinäköisten rekisteröityjen yhdistyksien niin kuin tavallaan vähän sille koulutusmateriaalityyppisesti mennyt, että on yleishyödyllinen yhdistys, joka tekee semmoista kamaa, jota ne voi niin kuin käyttää uudelleen, niin on tuettu niitä. Eli tosiaan tässä, niin kuin mä sanoin, ei kannata sitä rimaa siinä mielessä laittaa liian korkealle, joten ajatella, että soveltuisiko minun juttu. Se, mitä me on selkeämmin jätetty tästä pois, on se, että jos joku hakemus on käytännössä sellainen, että hei, minulla on yritys ja haluaisin tehdä yritykselleni markkinointimateriaaleja, että voisitteko piffata siitä osan. Ne on ollut semmoisia, mitkä me on kyllä raakattu aika lailla pois. Niin kuin, ja kyllä se nyt näkyy sieltä teksteistä, ei se ole mitään semmoista salatiedettä, mutta se on niin kuin semmoinen, mikä me on havaittu tässä, että se on varmaan ihan hyvä sanoa. Se on musta melkein niin kuin ainoa semmoinen, että jos se nyt on ihan selkeä homma, että tämä on minun oman ja minun firmani brändin rakennusta, niin se ei ole oikein semmoinen, mitä me tässä tavoitellaan, mutta muuten tosiaan kaikki semmoinen, että jos sitä ohjelmasta tulee niin kuin, jos siellä ideassa on vaikka ollut jotain semmoista, että tulee niin semmoinen olo, että no, tälle ei kyllä saa mitään kaupallista rahoitusta mistään, koska tämä on niin hyvällä tavalla esoteerinen ja erikoinen, niin niistä me on monesti vähän niin kuin innostuttu, että jes, että just sen takia, kun tätä ei jotenkin muuten saisi tehtyä, niin ehdottomasti tuommoisia ideoita halutaan kannustaa. Mutta nyt siis pitää muistaa, niin kuin sanoin, että jos saa muuta rahoitusta tai että jos saa jonkun julkaisemaan sen ohjelman, niin se taas ei ole pois siitä. Nämä ei ole niin kuin keskenään taistelevia asioita. Ja sitten vielä yksi semmoinen homma, mikä me on tuossa noiden parin edellisvuoden kierrosten aikana huomattu, niin siellähän ei ole siis mitenkään rajattu sitä, että ketkä saa hakea. Eli saa hakea yksinään, tai sitten siellä on välillä ollut tavallaan just vaikka yhdistyksen nimissä tehtyjä hakemuksia, tai työryhmien. Mä sanoisin, että tietysti kun me niitä lappuja katellaan siellä sit siinä raadissa, niin toki me yritetään vähän arvioida, että miten ikään kuin toteuttamiskelpoinen tämä idea on. Ja jälleen mä sanoin, että se ei niin kuin haittaa, jos hakemuksessa lukee, että en ole tehnyt podcastia aikaisemmin, jos siitä kuitenkin välittyy semmoinen, että ihminen seisoo sen idean takana ja on innoissaan siitä. Niin kuin, että, kuten sanottu, on semmoista podcastin tekemiseen vaadittavat taidot on kyllä tehtävissä. Mutta toki sitten, että jos teillä on jonkinlainen porukka olemassa, niin se on tässä ihan niin kuin käytännössä huomattu, että se luultavasti auttaa siinä, että se onnistuu. Että on meillä ollut sellaisia ihmisiä, jotka on ihan yksinään tehnyt koko podcastin. Hekin on yleensä jotain ystävän palveluksia vähän pyytänyt, vähintään tyyliin podcastin kansitaiteeseen. Mutta että esimerkiksi Anna Tommola, joka on toimittaja ja joka ei mielestäni ollut tehnyt podcastia aikaisemmin, niin hän teki nyt semmoisen niin kuin tutkijahaastatteluiden sarjan, ja tosiaan se teki sen sitten kokonaan niin kuin itse, että siis valmisteli haastattelut, haastatteli ihmiset, valmisteli audiot niin kuin jakelukuntoon ja pani sen maailmalle, että niin kuin käytiin hänen kanssaan eri kohdissa läpi, että, niin kuin, että ei se jää kyvyistä kiinni. Mutta sitten myös musta tuntuu, että aika hyvin on mennyt semmoista, joissa on 2 tai useampi ihminen tekemässä, ja mä luulen, että se on ihan semmoista normaalia niin kuin, tavallaan harraste- tai vapaaehtoistoiminnan taakan jakamista, että on helpompaa, että kun on useampi ihminen tekemässä sitä hommaa. Se vaan niin kuin nostaa sitä todennäköisesti, että se menee läpi. Mutta sekään ei ole siis, ei ole mikään semmoinen vaatimus, mutta niin kuin totean vaan, että tavallaan jos on semmoinen, että niin kuin meillä on ry tässä, tai tämä on meidän harrastusporukka, tai mä oon saanut yhden kaverin kaavittua mukaan, niin mä luulen, että siitä on aika usein hyötyä. Ja sen ei myöskään tarvitse olla mikään semmoinen, että sain tähän mukaan ystäväni, joka on tehnyt podcastia aikaisemmin, joten meillä on paljon kykyjä, vaan ihan siis tämä on aika normaali, että yleensä motivaatio kestää paremmin ja kestää vastoinkäymisiä paremmin, ja sitten myös on vähän toisilleen tilivelvollisina, niin asioita pystyy tekemään. Kauhean häiritsevä toi, kun tämä kroppailee mun naamaa koko ajan, mennään tällä. Kieltä ei ole rajoitettu, osallistujien paikkaa ei ole rajoitettu, niin kuin sanoin, että studio on täällä Helsingissä. Meillä on ollut semmoisia tuettuja, jotka on ollut muissa kaupungeissa, välillä ne on tehnyt niin kuin kokonaan etänä hommat, välillä se on tehnyt niin, että ne on tavallaan
buukannut studioaikaa täältä, käynyt täällä tekemässä, että toki niin kuin meistä on varmaan eniten hyötyä, että jos tarvitsee studion, niin studiot on Helsingissä, että siinä me ei pystytä sitten etäpaikkoja tekemään, mutta toki voidaan neuvoa, että hei, jos teet omilla kamoilla etähaastatteluja, niin miten se homma saadaan funkkaamaan parhaiten. Ja sitten se studioajasta vielä semmoinen detalji, että lähtökohtaisesti idea on siinä, että näitä studioita voisi käyttää niin kuin virastoajan ulkopuolella. Et silloin niin kun, sit ei ole mitenkään rajoitettuna sitä, että miten monta studiokertaa vaikka saa, että ei ole silleen kiintiöitynä, että jokaiseen podcastiin on 6 äänityskertaa tai muuta, vaan että täällä voi niin kun 4-5 jälkeen käydä ja viikonloppuisin niin kun aika vapaasti vielä, niin voi puukata ihan niin paljon kuin haluaa. Muutamat hankkeet on ollut semmoisia, että ne on äänittänyt virastoaikaan. Niissä mä nyt olen sitten käyttänyt vähän semmoista niin kuin niissä ei käytännössä saa rajattomasti studiotunteja, koska sitten me joudutaan vähän niin kuin sovittelemaan sitä tähän meidän muuhun tuotantoon, ja se on semmoista tasapainoa, mutta kun jotkut on vaikka sanonut, että no hei, meillä olisi hirveän paljon helpompaa, että jos me päästäisiin 3 kertaa äänittämään niin kuin arkisin virastoaikaan, niin on me sitten saatu se järjestymään, mutta lähtökohtaisesti tosiaan silleen niin 4-5 jälkeen, koska silloin täällä on 2 studiota vapaana, joka tarkoittaa, että ne pääsee siis melkein minä tahansa päivänä, ja voi tehdä niitä hommia, ja silloin tosiaan ei tarvitse sitten räknäillä, että miten paljon niitä äänitystunteja tulee. Kieli on vapaa, sisältö on vapaa, genre on vapaa. Missä meidän koulutuksissa me puhutaan yleisesti ottaen niin kuin asiaohjelman tekemisestä, mutta mikään ei nyt estä sitä, että jos joku haluaa tehdä semmoisen niin kainalopieru hassuttelujutun, ja se on niin kuin vakuuttava hakemus lähtökohtaisesti, miksipä ei, siis emme jotenkin vaadi sitä, että pitää olla asiaohjelma. Se on muotoiltu niin kuin jotenkin niin, että tai mä siteeraan tätä, mitä me tehtiinkään, että kaikille asiapohjalta ja lopulta rakentavasti liikkeellä oleville. Eli se on vähän niin kuin sellainen perälautamääritelty, että jos te nyt haluatte tehdä semmoisen podcastin, jossa te kerrotte, että kaikki muut on ihan typeriä, niin se ei varmaankaan ole semmoinen, mikä lähtökohtaisesti menisi läpi, mutta niin ei ole sanottu, että pitää olla asiaohjelma niin kuin jotenkin tiukasti ottaen, että se saa olla siis ihan semmoinen jotenkin kaveriporukan letkiäkin ohjelma, jossa lähinnä puhutaan, jos on nähtävissä, että aivan, että tällä on, tai voi tavoittaa vaikka semmoisia kuulijoita, tai nämä tekijät on semmoisia, jotka ei muuten niin kuin olisi hirveästi messissä, että yritämme tasapainottaa tämmöisiä arvoja. Ja sitten vielä yksi siitä studiosta vielä yksi tärkeä homma, että nämä ei ole siis varustettu videokuvaamiseen. Täällä saa kuvata videota sinänsä, jos haluaa, mutta ikään kuin täällä ei ole siis valmiina videokamoja. Täällä on siis äänityskamat aina valmiina, ja se onkin se idea, että sen takia tätä voi käyttää niin kuin silloin, kun haluaa. Että täällä on siis laitteet valmiina, tiedonsiirtokamat valmiina, että riittää, kun tekee kalenterin varauksen ja tulee tänne, niin sitten nappia painamalla saa hommat toimimaan, ja näytetään myös, miten se toimii. Mutta tällaisia, eli tiivistettynä hakuaikaa kesäkuun 9. asti, kannattaa hakea matalalla kynnyksellä, pitäisi saada projekti alkamaan noin 6 kuukauden sisällä siitä, eli jos haette vuodelle 2026, niin ehkä se ei ole tämän kierroksen homma. Se tuki käytännön muodossa on studioaikaa, se on neuvontaa erinäköisistä asioista, mitä siinä tehdään. Se ei sisällä työvoimaa siihen, että jokainen jakso esimerkiksi leikataan ja jaellaan. Me voidaan opettaa teille tekemään se itse, mutta meillä ei ole tarjolla niin kuin työaikaa sen tekemiseen lähtökohtaisesti. Ja lisäksi me siis kerrotaan, että miten sen sarjan saa maailmalle. Eli tavallaan se panostus, mitä teiltä tarvitaan, on innostus ja sitten työaikaa sen ohjelman tekemiseen. Mutta niin, että tavallaan mitään softia ei tarvitse ostaa, mitään laitteita ei tarvitse ostaa, että sinänsä se on niin kuin aikapanostus. Tämä on tee se itse DIY-henkinen ajatus, mitä sen ennen kaikkea haemme. Ja monenlaisia hakijoita kannustetaan hakemaan, siis kaikenlaisia. Niin kuin sanoin siinä ihan alussa, että on semmoinen ihmistyyppi, joka osaa etsiä apurahahakuja ja tietää, miten niihin mennään, niin he ovat oikein tervetulleita, mutta kaikki muutkin ovat oikein tervetulleita. Ja tosiaan tuetaan kuitenkin ainakin 500 hanketta. Se määrä on aina vähän vaihdellut sen mukaan, että minkälaisia hakemuksia tulee ja miten paljon, mutta siis joka tapauksessa enemmän kuin yhtä. Et kun se koko idea oli juuri se, että saadaan jyvitettyä mahdollisimman monelle porukalle sen sijaan, että annettaisiin vain 1 tai 2. Tämmöisiä. Onko teillä jotain käytännöllisiä tai filosofisia kysymyksiä, joihin voisin vastata? Siellä saa tosiaan huudella mikrofoni auki tai saa laittaa chattiin ihan millä tavalla vaan.
Täällä on Jyrki Jauhiainen Tanneri-säätiöstä ja No hei, hei. Olli hyvin tuossa tyhjentävästi esitti, mutta tosiaan, niin kuin Olli sanoi tuossa, niin tämmöistä niin kuin moniäänistä, moniäänistä asiaa niin kuin ajatellaan ja myöskin se, että ei tosiaan niin kuin, niin kuin niitä näkökulmia voi olla niin kuin hyvinkin erilaisia. Että ne voi olla myöskin tämmöisiä niin kuin ikään kuin henkilökohtaisista kokemuksista kumpuavia myöskin. Että tämä ajatus on ollut se, että tämä on niin kuin ikään kuin kaikille avoinna silleen, että tämä ei ole sellainen normaali niin kuin tutkijoiden apurahahakukanava, vaan tietysti hekin otetaan, mutta sitten myöskin ihan todella matalalla kynnyksellä. Oikeastaan koko kansan lähestymistapa siinä mielessä. Sitten on itse asiassa myöskin sellainen on niin kuin tausta-ajatus, että ehkä vähän yritetään katsoa myös sitä, että mikä on niin kuin täydentävää ikään kuin täydentävää keskustelua ikään kuin sille, että me ei yritetä niin kuin skabata jonkun niin kuin olemassa olevien ohjelmaformaattien kanssa tai ehkä näin, mutta siis ehkä silleen halutaan tarjota niin kuin tavallaan lava tai kanava tai näköpiiri niin kuin, ihmisille, jotka eivät sitten ehkä muuten saa, ei löydy niin kuin muuten sitä kanavaa. Tämän tyyppisiä Joo. asioita on ollut esillä. Ja tosiaan meillä on meillä on tämä ulkopuolinen asiantuntija-arviointiraati, joka on siis, ne ei ole niin kuin Tannerin säätiössä tekemisissä ollenkaan, vaan ihan ulkopuolisia, hyvinkin niin kuin ansioituneita ihmisiä, ja mun mielestä me ollaan Ollen kanssa oltu todella tyytyväisiä siitä, että miten niin kuin perusteellista ja niin kuin avointa arviointia on ollut näissä heidän arvioissaan. Joo. Ajatellaan, me ja kaikki hakijat on niin kuin hyvissä käsissä ja tämän säätiön hallitus sitten on käytännössä niin kuin päättää näistä ihan sitten asiantuntija-arvioiden perusteella, että tässä ei ole mitään sellaista, että se hallitus jotain esittäisi jotain omia näkemyksiä suoraan. Joo, että Kiitos. tämä menee niin kuin siihen matalaan kynnykseen, mistä mä puhuin, ja just toi niin määritelmät asiapohjaista, mä tein ilmalainausmerkit, mutta mä tarkoitin sitä, että ei tarvitse esimerkiksi ajatella, että minulla on sisälläni nyt tietokirjan verran jo informaatiota ja teen siitä podcastin, vaan todellakin niin kuin mä sanoin, siinä mitataan jotain semmoista paloa ja innostusta. Se on oikeasti aika hyvä, että jos tulee semmoinen olo siitä hakemuksesta, että noi tyypit haluaa tehdä tämän tosissaan, niin se niin kuin painaa melko paljon. Että ei tarvitse olla mikään semmoinen tutkijan CV siellä, että kaikki nämä asiat minä jo tiedän ja olen tehnyt. Jälleen ei sitä ole haittaa, mutta yritän juuri sanoa, että tätä voi hakea niin kuin sisällöllisesti myös hyvin, hyvin erilaisiin projekteihin. Että jos se vaan niin kuin pystyy perustelemaan, että okei, että miksi olisit oikea tyyppi tekemään sitä podcastia, niin that's it. Että ei me niin kuin raakata sillä tavalla siellä niitä hakemuksia katsottaisiin jotenkin, että aijaa, että tällä ihmisellä ei nyt ole jotenkin tieteellisiä kredentiaaleja tähän tarpeeksi. Se ei ole se juttu, vaan enemmän se on just siitä, että miten hyvin se, minkälainen tyyppi se hakija on tai minkälainen tyyppi se hakijaporukka on ja minkälaista juttua ne on tekemässä. Jos ne sopii yhteen, niin se niin kuin riittää. Et siellä ei tosiaan nyt olla maisteripapereita laskemassa. Joo, tuli pari kysymystä Päiville, niin että miten pitkään sitä voi tehdä. No, meillä on nyt ollut sille, että suunnilleen vuosi. Meillä on ollut, useimmat on siis aloittanut tekemään uutta podcastia. On jotain semmoisia, jotka on jo tehnyt aiemmin, ja ne on silleen, että hei, että jees, mä saan tätä kautta studioa käytettävissä. Se on aivan fine. Meillä on yksi progis, joka on jatkanut nyt ekan vuoden jälkeen, että tavallaan niillä on niin kova buugi päällä, että ne aloitti sen ekan vuoden aikana, ja sitten me katsottiin, että ne kysyivät, että voisiko ne niin kuin jatkaa studiotilan käyttämistä, ja sitten Tannerin säätiön kanssa sovittiin, että okei, tämmöinen järjestely voidaan tehdä. Mutta niin kun meillä ei, siis ihan käytännön tasolla, meillä ei ole vielä myöskään tullut tavallaan just tämän studion käyttöaste silleensä vastaan, että sitä ei tarvitse niin olla semmoinen, että projekti on paketissa vuoden sisällä, se ei ole niin tarkkaa. Me on enemmän niin panostettu just siihen, että kannustetaan, että saadaan alkamaan sen ekan 6 kuukauden aikana, koska osa on tehnyt kolmiosaisia sarjoja, osa on tehnyt 6-osaisia, sitten tosiaan näillä yksillä on semmoinen, että siitä on tullut käytännössä niin jatkuvasti pyörivä homma, että siinähän niin kuin, jos kaikki menee tosi hyvin ja se podcastin idea on sopiva, niin silloinhan se on semmoinen, että tavallaan yhden lisäjakson tekeminen alkaa olla niin kuin tekijöillä aika helppoa, että kun tietää, miten se homma rullaa, niin sitten on ollut semmoista, että voisi jatkaakin, mutta se ei ole vaatimus, ja se ei myöskään, niin kuin, se ei ole mikään sellainen kriteeri, että me katsottaisiin, että ahaa, tässä nyt haetaan vain 3 jaksoon, tai tämä lupaa tehdä 52 jaksoa, se nyt ei ole ainakaan niin kuin päällimmäinen kriteeri siellä arvioinneissa, että niin kuin pikemminkin voi just silleen sovitella. Sitten Anun kysymys, että niin kuin,
jos lähtisi täyttämään hakemusta. Mitä sä Jyrki muuten arvelet tuosta siis, että kai periaatteessa varsinkin jos on kaksi erilaista porukkaa niin kuin tekemässä kahta erilaista hakemusta, siis silleen, että tämä iänikuinen kysymys aina kaikissa apurahahauissa, että kannattaako laittaa vain yksi hakemus sisään vai pari erilaista. Sinänsä niitä kai jokaista arvioidaan omillaan, en mä niin kuin lähtökohtaisesti ajattele ainakaan, että Kyllä, tarvitsisi raakata just itse näin, siinä. just näin voi olla useammiskin ihan hyviä. Joo. Vielä tuosta asiapohjaisuudesta, että melkein mieluummin Olli voisi sanoa näin, että me ollaan niinku ajateltu silleen, että ei ole niinku jotain disinformaatiota eikä manipulointia ja siis tämän Mm. tyyppisiä. Just, Joo, että siellä se raja melkein niinku menee. joo. Että se on nimenomaan silleen, Tässä voi olla aika tämmöistä niinku fiilispohjastakin niinku kyllä, meininkiä. mutta Jos sille vaan nähdään, että sille on niinku tämmöistä tilausta enemmän kuin että se on tavallaan kuin itsensä hoitamista, sanottaisiko näin. Että... mm. Se on siis vähän semmoinen niin perälautaehto siellä, että kuten sanottu, että se on niin kuin, melkein kaikki on sallittua, mutta sitten jos tosiaan tulisi semmoinen, että ainoastaan suolan vihapuhetta, niin semmoiset me niin kuin raakataan tällä sisältökriteerillä pois. Mutta tosiaan niin kuin sisältöhän sinänsä saa olla vaikka fiktiota. En niin kuin näe, että siellä olisi mitään semmoista erityistä, tai niin kuin just silleen komediapuhetta keskenään. No. Ihmisten ääniä, siihen ei oteta hirveästi niin kuin kantaa. Sitten Juhalla oli kysymys, jääkö tallenne? Joo, mulla ruksuttaa tämä Zoomi tässä, niin mä voisin laittaa sen. Ja sitten niin apua, että onko saatavilla apua tai neuvontaa alustalle tai näkyvyydelle kautta kuuluvuudelle. No siis siinä mielessä on, että kun tosiaan on näitä sparrailutuokioita, jotka on joko mun tai jonkun muun jaksomedian tuottajan kanssa, niin mehän ollaan siis, kyllä me ollaan puhuttu niinku siitä jakelusta, just että mitä voi tehdä, sillä niin kuin, ei ole tavallaan mitään semmoisia mainosegejä, että hei, osta tästä promoa tänne, mutta toki me on niin kuin monien tyyppien kanssa käyty läpi just sitä, että okei, jos teillä on tämmöinen porukka, tämmöiset aikataulut ja niin kuin tämän tyyppistä ohjelmaa ollaan tekemässä, että ikään kuin, että mihin kannattaisi laittaa paukut siinä just sen näkyvyyden saamisessa, niin kuin, että millä on väliä, että ehdottomasti niin kuin puhutaan siitä, ja koska sehän sitten vähän vaihtelee, tosiaan osa hakijoista on vähän niin kuin hakenut silleen, että he tekevät tietyn materiaalin ja laittavat sen julki ja that's it, ja osa on ollut niin kuin just enemmän kiinnostunut siitä, että miten tälle saisi niin kuin parhaiten näkyvyyttä kaikkea, että mikä julkaisurytmi toimii, miten paljon mun pitää varaa aikaa per homma ja mitä voi tehdä ja kaikesta tämmöisestä, niin kuin totta kai siis niistä on jo niissä koulutusmateriaaleissa, mutta tarkoitan, että voidaan sitten vielä puhua niin kuin itse kunkin kanssa just sen mukaan, että mihin rahkeet riittää, niin kuin ehdottomasti. Ja sitten se tylsä vastaus on tietenkin tähän, että jos olisi silleen pommin varma tapa, että kun tekee just näin, niin hommasta tulee hitti, niin taisi easy ja kaikki niissä vaan hittisarjaa. Mutta niin kuin ainakin niin kuin sen markkinoinnin suhteen voi just silleen sanoa, että tyyli, että no näihin juttuihin ei välttämättä kannata panostaa ja tämmöisiä kannattaa kokeilla. Että kyllä ehdottomasti semmoisista puhutaan. Joo. Ja yritän miettiä just noita aiempien vuosien kokemuksia, että tuleeko mulle ponnahtaako niin kuin jotain semmoista selkeät hommaa vielä, mihin olisi törmätty monta kertaa. Niin, en tiedä. Hakijan iällä ei ole väliä. On niin kuin monia eri taustaisia ihmisiä. Mm. No, kerro vähän niin kuin taustasta, mitä tässä on niin kuin mietitty sillä, että meidän säätiö on järjestänyt aikaisemmin erilaisista aiheista erilaisille väelle tämmöisiä seminaareja ja muita. Ja sitten mä oon sen verran varttunut, että mä oon aikana ollut silloin, kun toi Radio Helsinki tuli, siis Radio City tuli, myöhempi Radio Helsinki, ja mä mun niin kuin, tavallaan semmoiseen tausta-ajatukseen on se, että miten niin kuin moninaista puhetta siellä oli, ja miten se niin kuin, otti niin kuin mukaansa niin kuin kaikkia mahdollisia päästä sinne kanaville. Ja sitten niin kuin esimerkiksi tämän tyyppistä niin kuin foorumia mun mielestä ei ole niin kuin nykyään enää. Ja sitten mä oon tässä Ollinkin kanssa juteltu, että yksi ihanne on tavallaan se, että miten saadaan tämmöistä niin kuin erilaista, siis paitsi niin kuin tämmöiselle esimerkiksi semmoiselle ei-valtavirtaiselle tai valtavirtaisellekin tieteelliselle hommalle, niin kaikennäköistä tämmöistä niin kuin pinnan-alla kuplivaa UG-meininkiä niin kuin saataisiin niin kuin niitä vähän jeesattua niin kuin alkuun. Ja tavallaan se kynnyksen alhaisuus on se, että mehän ajatellaan tätä, että tämä on tavallaan tietyllä tavalla tämmöistä niin kuin
hommaa, että me ei vaadita niin kuin mitään tuloksia eikä raportteja tai mitään tämmöisiä. Kaikki tällaisetkin on niin kuin kynnyksen alentamista. Että kysymys on siitä, että niin kuin luotetaan ihmisiin, että kun annetaan avain ja tuossa on, autetaan, tee minkä parhaaksi näet. Ja yritetään jeestaa siinä sivussa se, mihin niin kuin nämä resurssit antaa myöten. Mä en tiedä, voiko mä ajattelen, niin kuin mä oon Ollia miettinyt, että miten me saadaan Olli pidettyä tästä niin kuin mukana, niin mä oon niin kuin ajatellut, että tämä on vähän tällaista, tai niin kuin Ollille osittain tällaista niin kuin rakkaudesta lajiin hommaa, mä oon kuvitellut. Mutta se on just siinä, siis sanon vaan nopeasti, että tavallaan, että mä jotenkin ajattelen, että kun se toinen vaihtoehto olisi just semmoinen perinteinen säätiörahoitus on joku se, että joku laittaa niin kuin huolellisen suunnitelman, että olemme tekemässä tällaisen teoksen, on se kirja tai ollaan tekemässä joku seminaari tai tapahtuma, tai ollaan tekemässä kokonainen podcast-sarja, jotenkin pitää olla etukäteen niin kuin hirmu tarkkaa. Jo siinä vaiheessa, kun hakee sitä apurahaa, niin pitää olla tavallaan mietitty näitä kaikki, mitä tehdään. Ja niin kuin ikään kuin vakuutetaan, että joo, että tämmöinen sitten justiinsa tulee, ja sitten myös kaikki apurahaa hakeneet tietää, että suunnitelmathan aina elää. On niin kuin kokonaan eri homma tehdä apurahahakemus ja sitten niin kuin tehdä se juttu sen jälkeen. Ja niin kuin tässä me on haluttu just ajatella silleen, että yritetty miettiä, että mitkä kaikki jutut voi estää ihmisiä aloittamasta podcastia. Niin kuin, että koko ajan, että aloittakaa se podcast. Että nimenomaan ei silleen, että onko se varma, että onko se niin kuin 12 jaksoa tai onko se 6 jaksoa tai jotain. Sillä kaikella on vähemmän väliä, koska tavallaan jos me saadaan tönästyä ne hommat käyntiin, niin se on niin kuin paras tapa opetella sitä tekemistä, löytää se, että okei, että minä itse tai meidän porukka, niin kun meiltä onnistuu tämmöisen ohjelman tekeminen, tämmöinen kiinnostaa meitä, tämmöisestä jengi pistää kommentteja, niin kuin, kaikkea sitä kannattaa mieluummin testailla just sille, että rupeaa aloittaa sen ohjelman tekemisen, kun etukäteen pähkäilee hirmu pitkään, että mitä tekisi. Tämä on myös niin kuin se yksi syy siinä, mitä me on tehty, tai miksi tämä on tehty näin, tämä malli. Oliko sulla Anu jotain, vai Hyvä, mutta voi laittaa siis viestiä kyllä vastailen toki niihin etukäteen, ja niin kuin sanottua, niin mieluummin kannattaa laittaa hakemus menemään, kannattaa lähettää hakemus enemmän kuin olla lähettämättä. Aina välillä ihmiset, no maksaako se nyt sitten vaivaa kuitenkaan, niin me nyt on yritetty tehdä siitä hakemuksesta myös siis ihan silleen käytännön tasolla suht yksinkertainen, että sinne nyt ei tarvitse mitään kalenteria laittaa ja että näinä kuukausina rahoitan tekemistä näin, vaan niin kuin mä sanoin, että mä ainakin katson niitä just sillä tavalla, siis tietenkin se on se kokonaisuus, että niin kuin, jos sanoo, että haluaisin tehdä vielä yhden sellaisen podcastin, joita on jo Spotifyssa 10 000, niin se nyt ehkä ei ole puolesta homma, mutta muuten se on niin kuin se, että jos on sellainen olo, että toi tyyppi uskoo tuohon, että se pystyisi niin kuin tekemään, ja toi porukka on sellaiset, että ne rupeaa niin kuin tekemään tuota hommaa, niin se on ainakin se, mikä mulle on semmoinen tärkein signaali siinä. Ja sitten niin muuten niin vapaamuotoinen teksti ja on näin. Se on hyvä. Alright. Mulla ei tosiaan sen ihmeempää. Laittakaa hakemuksia tulemaan ja niitä saa täydennellä ja älkää stressatko siitä. Toivomme tietenkin aina saavamme lisää hakemuksia, koska jatkuva kasvu se kiinnostaa tässäkin hommassa, mutta aikaahan on vielä, että vaikka nyt alkaisitte kirjoittamaan sitä hakemusta, niin hyvin saisitte tehtyä. Ei ole tosiaankaan niin pitkät blanketit siellä, että sen takia jäisi kesken. No, omasta puolestani haluan kiittää kaikkia ja toivon, että näen mahdollisimman monta kiinnostavaa hakemusta siellä sitten kesäkuussa. Kiitos myös säätiön puolesta. Kiitos tyypit. Nähdään. Moi. Moi moi. Moi.